Namaste ja hyvää päivää, hyvää iltaa kaikille teille ihanille joogeille, hyvinvointia, onnellisuutta arvostaville sieluille. Mun nimi on Diana täällä Dia Joogasta ja haluaisin tänään jakaa 7 erilaista tapaa, jolla päästään terveempään, parempaan, onnellisempaan elämään. 7 tämmöistä pientä päivittäistä, viikoittaista pikkuvinkkiä, jolla keho ja mieli voi paljon paremmin. Haluan ehdottomasti tällä kanavalla jakaa myöskin joogan ja meditaation lisäksi tämmöisiä hyvinvointivideoita, jossa sitten opimme uusia juttuja, jolla pyritään sellaiseen täydelliseen, ihanaan, hyvään elämään. Ja haluan, että myös tämä on yhteisö. Eli yhteisöllisyyden takia toivonkin, että jos sulla on joku hauska vinkki, jolla sä huolehdit itsestäsi, niin kommentoihan tuonne alas kommenttikenttään. Mikä on semmoinen pikkuinen juttu, millä sä päivittäin pidät huolen, että sun keho ja mieli voi hyvin? Mutta lähdetäänpäs tähän keskusteluun ja aloitellaan sellaisellakin tärkeällä teemalla kuin kasvisruokapäivä. Eli kerran viikossa, vähintään kerran viikossa, jos mahdollista 2-3 kertaa viikossa, niin pidä semmoinen lihaton päivä, eli pelkästään kasvisruokaa. On niin mielettömän tärkeää antaa meidän ruoansulatus elimistölle semmoinen pikkuinen pausi kaikesta siitä lihasulattelusta. Sä tuut huomaamaan, kuinka iso vaikutus tällä on sun hyvinvointiin. Ja kasviksien antioksidantit suojaavat meidän elimistöä kaikilta mahdollisilta ympäristöstä tulevilta vaurioilta. Kun me lisätään kasviksia lautaselle ja vähennetään sitä lihan määrää, niin me osallistutaan ympäristötalkoisiin. Kasvisten viljely kuluttaa vähemmän vesivaroja ja aiheuttaa vähemmän hiilidioksidipäästöjä kuin lihatuotannon. Ja yksi lihaton päivä on jo sellainen iso ympäristöteko. Kasvisruoan hyötyihin kuuluu esimerkiksi kuidun saanti, eli kasvisruoka sisältää yleensä paljon erinomaisia kuitulähteitä, palkokasveja, täysin jyvävalmisteita, hedelmiä, marjoja, pähkinöitä. Ja runsas kuidun saanti on yhdistetty esimerkiksi pienempään sydän- ja verisuonisairauksien, tyypin 2 diabeteksen ja suolistosyövän riskiin. Arki sujuu huomattavasti paremmin silloin, kun meidän vatsa voi hyvin. Kohta numero 2. Juo enemmän vettä. Siis tämä on ihan elinehto. Me ollaan 60% vettä. Meidän verestä 90% on vettä. Me tullaan huomaamaan hirveästi haittoja kehossa silloin, kun keho kärsii nestehukasta. Esimerkiksi alkaa tulla semmoista suunnatonta niin kuin aivosumua, muistia, keskittymishäiriöitä, vaikka mitä. Ihminen tarvitsee nestettä, nestetasapainoa ja kehon lämpötilaa säätelyä ja saattaakin huomata joskus, jos ei ole juonut päivisiä vettä, niin se yöllä se uni saattaa olla sellaista ihan, että on kylmä, on kuuma, hikoilla ja kylmä, kuuma, inhottavaa olla, niin kokeilkaahan joku päivä silleen, jos olette samanlaisia kuin mä, ettei aina muista juoda vettä, niin juotte se 2 litraa vettä päivässä ja huomatkaa, miten koko päivä menee niin eri tavalla. Mä tiedän, että se on välillä vaikeaa muistaa. Tarvitsemme nestettä myöskin ruoansulatukseen, ravintoaineiden kuljettamiseen ja imeytymiseen sekä kuona-aineiden poistoon totta kai. Mä itse juon päivittäin aamuisin, kun mä herään, ensimmäisenä semmoisen 3 desin vesilasin, johon mä olen lisännyt tuorepuristettua sitruunaa ja sitten vähän sen omenaviinietikkaa. Sitruuna ja muut happamat ruuat, kuten esimerkiksi just tämä omenaviinietikka, niin ne pitää verensokerin tasaisena, tukee vatsan toimintaa ja tasapainottaa ruoansulatusta. Semmoinen hapan ja kitkerä auttaa elimistöä stimuloimaan ensymituotantoa ja tämän ansiosta muun muassa munuaiset toimii paljon paremmin, keho puhdistaa itseensä helpommin kaikista ei-toivotuista kuona-aineista. Eli siinä hyvä syy napata aamuisin ensimmäisenä se sitruunan vesi ja tästähän puhuu kaikki, mutta ei aina ole helppo muistaa ja välillä on kiire eikä sitä edes ehdi tekemään, mutta ottakaahan tavaksi paljon vettä ja ehkä jos mahdollista, niin se sitruunavesi siihen aamuun ensimmäiseksi. Ja 3. juttu, eli kävelyruokailun jälkeen taas niin
helppo juttu, mutta helposti unohduttavissa, koska jos sitä istuu illallisella ja ai herkuttelee vatsansa ihan täyteen, mikä sen ihanampaa, kun istahtaa siihen sohvalle katsomaan 7 uutisia. No, eikä. Sen sijaan pieni kävely, vaikka se kävely olisi 10 minuuttia, tiedät sä ympäristä olohuonetta tai lähtee pihalle hetkeksi vartiksi, vaikka lemmikin kanssa kävelyllä. Se on niin tärkeää, että semmoinen passiivinen elämäntapa, se on myrkkyä meidän ruoansulatuselimistölle ja varsinkin istuminen. Se on meidän niin kuin suoliston vihollinen. Jos istutaan pitkiä päiviä toimistossa, en ollenkaan nousta seisomaan tai... Ja jos istutaan pitkiä päiviä siellä toimistolla ja ollenkaan noustaa seisomaan, niin alkaa huomaa kyllä, että se vatsa kärsii hirveästi. Semmoinen stressi, istuma, työ on ärtyneen suolen pahimmat tekijät. Eli useasti, ketä menee lääkärille, niin ne on kyllä naiset, ketä stressaa paljon, tekee istumatyötä ja silloin on se ärtyneen suolen syndrooma useasti kyseessä. Jotenka pidetään mielessä, että semmoinen pienen pieni kävely, vaikka se olisi ympäristä kämppää, niin se on se hetki, jolloin se ruoansulatus aktivoituu. No, kohta numero 4. Ja ihan lemppari, mä voisin puhua tästä ikuisuuden, ja niinhän mä teenkin jokaisella videolla tässä kanavalla. Jooga, hengitys, meditaatio. 3 asiaa, jolla on niin suunnaton vaikutus meidän elämään, mä en edes löydä sanoja. Hyötyjä on miljoonia. Liike on ensinnäkin lääke, eli joogaakaan ei tarvitse sitä tehdä joka päivä niin kuin tuntikausia, vaan riittää ihan semmoinen pieni niin kuin eteenpäin taivutus, taaksepäin taivutus, sivutaivutukset ja selänkierrot. Eli tässä oli muutama liike, jolla sä pystyt pitämään selkärangan todella hyvässä kunnossa ja joka myöskin ihanasti stimuloi sitä meidän vatsaa ja hermostoa. Eli näin simppeli harjoitus siinä, muistat eteenpäin, taaksepäin taivutukset, sivutaivutukset ja selänkierrot. Ja välillä ihan semmoinen, että seisookin ja pyörittelee ja tällainen, se on tosi tosi kiva meidän selälle ja vatsalle. Eli pienen pieni liike riittää. Niin kuin sanoin, hyötyliikunta, se kävelyruokailun jälkeen, pieni niin kuin, siivoaminen, se, että ottaa portaat hissin sijaan, taas täydellinen pikku hyötyliikunta ja erittäin itse asiassa tehokasta ja hyvä meidän sydämelle. Ja sitten hengitysharjoitukset, eli vaikka ihan pelkkä syvä hengitys, se, että sä hengität rauhallisesti nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Teet siitä 1 hengityksestä 8 sekunnin mittaisen ja huomaat, miten sun palautumisjärjestelmä aktivoituu. Keho lähtee korjautumaan, uusiutumaan. 2 minuuttia aamuin illoin, niin pieni aika ja pienellä ajalla uskomaton vaikutus meidän immuniteettiin ja hoitaa meidän keuhkoja, vahvistaa meidän keuhkoja. Vahvat keuhkot on hyvän terveyden semmoinen tukipilari. Meditaatio. Ja tämä voisin kuvastaa sellaisen pieneen buddhalaiseen tarinaan. Mulle kerrottiin kerran, että kun oppilas kysyy buddhalaiseen opettajalta, että miksi me meditoidaan? Mikä se on se syy, miksi me istutaan siinä hiljaa, yritetään olla läsnä? Niin se opettaja selitti sen hirveän hyvin. Kuvittele, että sä otat lasivettä. Sä pidät sitä lasia vettä, tuntuu ihan kevyeltä, ei mitään hätää. Menee 10 minuuttia, lasi alkaa tuntua vähän painavalta kädessä. Menee 1/2 tuntia, menee tunti ja se on ihan silleen, että okei, mun käsi lähtee irti, että on painavin lasi koko maailmassa. Pistä lasi hetkeksi alas, nappaa se takaisin käteen, se on taas kevyt. Ja sama juttu meidän mielen kanssa. Eli ihan pieneksi hetkeksi, kun sä laitat sen sun mielen paussille ja sen jälkeen, minuutin pari jälkeen nappaat sen takaisin sen mielen päälle, niin sä oot taas luova, sä oot täynnä vastauksia, sulla on uskomaton olo, sulla on kevyt olo. Ja tää kuvastaa mun mielestä aika hyvin meditaation tärkeyttä. Plus, että uskomattomat taas
tutkimustulokset meditaatiotärkeydestä, miten maailman onnellisimpia ihmisiä on ne ihmiset, ketä meditoi päivittäin. Ja tätä on tutkittu ihan silleen, että kuules ne onnellisuusmittarit on mennyt vallan rikki, kun ei ole riittänyt siinä desibelejä siihen asti, kun miten onnellisia ne jotkut buddhalaismunkit on, kun ne meditoi päivittäin. No, siinä hyvä syy meditoida. No ja sitten vitosena, make it rain, kylmä suihku. Todella, todella tärkeä, erittäin simppeli tapa, ehkä lievästi inhottava, mutta tekee meille niin paljon hyvää. Mun opettaja Intiassa sanoi joka aamu meille, että ennen kylmä suihku kello 5 ja sitten tullaan kouluun. Eli aina aamuisin kylmä suihku ja se piristää. Mä tiedän, että siinä hetkessä, kun sä oot siinä sen minuutin siinä kylmässä suihkussa, se tuntuu inhottavalta, mutta sen jälkeen se euforia, joka valtaa meidän kehon, niin kuin tiedätte avaanto-uimarit sun muut, miten te näette, nehän vallan loistaa, niillä on suunnattoman hyvä olo. Kylmä vesi myöskin laskee tulehdusta ja helpottaa aineenvaihdunta tuotteiden virtausta elimistössä, joka sitten taas vähentää esimerkiksi lihasarkuutta treenin jälkeen. Kylmän veden on todettu myös auttavan nivelvaivoihin ja kroonisiin kiputiloihin. Jos olette katsonut mun näitä vakuushermovideoita, niin mä oon siellä sanonut joskus, että semmoinen helppo tapa aktivoida vakuushermo on just heittää niin kuin kylmä vettä kasvoille tai ottaa semmoinen kylmä suihku tai käydä avannossa. Eli se ihon altistaminen kylmälle lähettää suuren määrän elektronisia impulsseja aivojen perifeeriseen hermopäätteisiin, jolla sitten saadaan masennusta ja apeutta vähentävä vaikutus. Eli huomenna aamulla mitä olisi, jos mä lupaan ottaa kylmän suihkun, niin otaks säkin. Tehdään nämä jutut yhdessä. Kyllä me pystytään siihen. Kyllä se virkistää. Oon mä sen testannut. Kyllähän se huomaa heti, että kun vähän se suihkuttelee sitä ihoa kylmällä, niin sitten tulee punainen. Sä näet, että veri kiertää ja olo on virtsakka. Ei varmasti nukuta enää sen jälkeen. Hypätään sitten kohtaan numero 6 ja se on kännykät veks ennen nukkumaan menoa. Se on uusimpien tutkimuksien mukaan sillä lailla, kuulkaas, että minuutti älylaitetta ennen kuin laitetaan siellä silmät kiinni sängyssä, niin vähentää tunnilla sitä hyvää unenlaatua. Eli se sinivalo on niin tuhoisaa meidän melatoniinin tuotannolle, joten on todella tärkeää, että puhelimet jää sinne vaikka toiseen huoneeseen lataukseen, jos se on suinkin mahdollista. Mä laitan itse aina puhelimen yöksi lentotilalle, eli mä en missään tapauksessa, että se häiritsee mua millään tasolla siellä se puhelin. Jotenka aina kokeilkaa, please, että tunti pari ennen nukkumamenoa, ei mitään sometusta. Se some on siellä huomennakin, kyllä sitä ehtii katella, mitä ne muut siellä maailmalla touhuu, mutta paljon on ihania vaihtoehtoja, mitä voi tehdä ennen kuin menee nukkumaan. Just se, että on hetken itsensä kanssa, voi lukea vähän kirjaa tai kuunnella äänikirjaa. Paljon, paljon on vaihtoehtoja, mutta jätetään kännykät pois. Ja samoin kertokaa niille myös perheen nuorimmille, että ei kännyköitä ennen nukkua menoa. He on kasvavassa iässä, ei niiden tarvitse siellä TikTokissa kellon ympäri hengailla ja tiedät, että unenlaatu on niin huono ja sitten ei muista, ne ei keskity kunnolla koulussa. Niin. Mutta sen verran siitä. Hypätään sitten meidän viimeiseen kohtaan. Kiitollisuus ja karmajooga. Karmajooga tarkoittaa sen tyyppistä sellaista niin kuin hyvän tekeväisyyttä, josta sä et itse varsin hyödy mitään, mutta jollekin muulle ihmiselle se on kaikki kaikessa. Eli se, että auttaa jotain, jos sulla on vaikka kiireinen kaveri, joka ei ole saanut hetkeäkään itsekseen, niin mitä jos soitat hänelle ja sanot, että hei, tuoppas sun lapset vaikka mulle hoitoon ja lähde sä käymään jossain, käy kahvilla itsekseen, ota itsellesi aikaa, vie jonkun koira kävelylle tai auta jotain vanhempaa henkilöä ostoskassien kanssa. On myös semmoinen upea sivusto kuin vapaaehtoistyö.fi ja sieltä löytyy todella paljon erilaisia vapaaehtoistöitä, mihin sun menee vaan tunti viikossa. Ja tämä tunti viikossa merkitsee jollekin ihmiselle suunnattomasti. Eli sä voit lähteä kävelemään tai kahville vanhuksen kanssa. Sä voit
auttaa ja hengailla nuorison kanssa. Siellä on mielettömästi erilaisia vaihtoehtoja, millä tavalla me kaikki voidaan vähän se auttaa ja tuoda hyvää oloa tähän maailmaan. Toinen, niin kuin sanoin, kiitollisuus. Kiitollisuus on onnellisuuden perusta. Se, että me keskitytään niihin asioihin, joita meillä on, eikä niihin, mitä meiltä puuttuu. Ja ollaan tosissaan kiitollisia omasta terveydestä, siitä, missä me ollaan, siis miettikää, missä me ollaan maailman onnellisimmassa maassa. Eli onhan meillä asiat moniin muihin kansoihin verrattuna äärettömän hyvin, ja kuinka helposti se unohtuu, se pysähtyminen ja vaan niin kuin hetken heijastaminen siitä, että vautsi, että mulla on kaikki tää, ja mä en silti hypi riemusta pitkin seiniä. Eli nyt mieti hetki, mieti mitä kaikkea sulla on, ja tunne kiitollisuutta siitä. Älä mieti niitä negatiivisia asioita, vaan aidosti tunne kiitollisuutta kaikista niistä elämän helmistä, joita sulle on annettu.